Joo, sehän on torstaita täältä Iisalmesta. Siinäpä näkyy muuten pottukora sydänviljin. Tuommoisia sieltä tuli. Ja tässä kun ne mittas, niin lääkäri sanoi, että normaali nuoren miehen syke oli näissä, kun en näissä mitään näkynyt. Sua nähdään sitten jossain vaiheessa ne. Ne varmaan jossain vaiheessa katsoa sitten, sopiko ne kiinni sitä, mutta nyt ei ole tuossa niinku ollut sitä. Tää rytmihäiriötä. Viimeis nyt tuona päivänä, kun sä rummutti sitä, että oli ihan mulla silloin, milloin mulla oli? Silloin yksi talavi. No onko on sitä nyt puolitoista vuotta? Pitää kateilla tuossa, eihän minä nyt tällä viikolla, nythän minä olen muonantana käynyt. Minä nyt mietin tässä just sitä, kun minä muonantana kävin reenissä. Niin tiistainahan mulla sitä rummutusta oli, että oliko siinä joten niin yli, kävikö siinä mahdollisesti. Mutta nyt on tuossa olo niinku hyvää. Että niin. Ja sehän tämäkin persereikä tuli takaisin. Se tuli takaisin tämä. Sehän oli koetettavana sieltä, niin se ei ollut se toinenkin sä tykännyt tästä. Se on tätä ruopinut ja sun muuta. Mutta tälle suottaa sitten. Mutta tälle nyt on ostaja vaiheessa ehokkaita, niin joku vanha pari. Se ihan paras on semmonen just semmonen eläkeläispariskunta. Semmonen yksi saattaa ostettua ja ja suottaa 500 sitä jopa maksatkin. Joo, se on. Niin tosiaan, niin nyt saatan niinku. Niin tännekin jos minä jumpalla käyn nyt mahdollisesti, niin minä otan ihan kevyyttä vuo. Ihan kevyyttä. Ihan jotta juoksumatto, ihan semmoista kevyyttä kävelyä. Ja ihan semmoista kevyyttä, kun se on vaan ihmiset semmonen homma, minun ostaa vaikkin, kun se on niin pakkomiel mulle, se ei niinku. Se on pakkomiel, se pitää minut. Kun se on mulla semmonen, että se on vähän niinku siivet napastaa selästä, jos minä joudun sen reenomisen siitä luopumaan. Niin se on vähän niinku. Sitten ruppee tulemaan ahdistus ja sitten ruppee tulemaan niinku ongelmia. Että se pitää minut sinne nimenomaan sen kultaisella keskitiellä, että sitten minä ahdistun niinku ja sitten saattaa tulla paniikkia, jos minä joku sitä reenistä. Se on niin, minä en osso. Kyllä minä tiedän, että on niitä muitakin samanlaisia, että joille on se, että se on niinku henki ja elämä. Ei ole nyt kyse siitä, että minä pääsen nyt punttia repimään. Kyse on siitä, että kuhan minä saan ottaa tehdä jonkunlaista liikuntaa, oli se sitten kävelyä, hölökkeä, juoksua. Kunhan jotta, niin se sop se nimenomaan, silloin se sop sen niin mielenraahan se, ja sen tyydytyksen, se roppa ja mieli. Että joskushan mulla on semmo sillä niin kuin, että minä jätin juoksullinkin tekemättä niin kuin, suosilla. Perkele, minun piti lähteä yöllä. Yöllä saatana kahden aikaan vetämään se lenkki, että minä saan mieli, minä en sano nukuttua. Niin semmosta se on. Mutta siihenkin pitää niin kuin sanoa, niin mieluummin minä tien niin kuin näin, että mulle on pakko mieli siinä jonkunlaisessa liikkumisessa, kun minä istusin joka päivä niin ilta kotona kaljapullon kädessä. Niin mieluummin näin päin, kuin se, että ja mieluummin niin päin, että vaikka roppa saattaa vähän niin kierroksen käy, niin silti mieluummin niin päin, kun minä istusin kaljapullon kädessä ja vetäisin kallio ja tai joka viikonloppu ryyppäsi ja näin, niin aina mieluummin niin päin. Kun se on loppunsa kuitenkin, niin vaikka siellä nyt roppa kävi kierroksilla, niin se on silti kuin rahaa laitettaisiin pankkiin. Tuossapa näkyy nyt eniten uusia videoita kuukausitilasto 15.9.–15.10. 91. Niillä osalla kolmella kympillä sitä on Viherahoa, Pohjanmaa, Tallase, Halaa, mikä Halla tämä on, ja Vee, Kekkonen, Jore, Jarmo, Luukka, Niiskutti ja Kalervo. Että siinä on niinku 10 eniten, jotka on nyt tuolla aikavälillä laanut videota. Niinhän minä sanon, että no nythän minä on sen pistän sekä raakapätkeen, että sitten tiivistettyä, mutta
pikkusenkin kun ruppee raakapätkeä lyömään, niin kuin minä sanoin silloin, niin kyllä niitä, silloin niitä videoita tullaa paljon. Tuossa muuten tuli mieleen, kun täällä YouTubessa aina ihmetellään kaikenlaista, niin minäpä annan yhden ihmettelyn aihe lisse, niin mulla kun on äiti ja isä, nehän on eronnut jo kun minä olin pieni, no joka tapauksessa, niin sitten kun sitten äiti kun mä uudestaan naimisiin ja uusi mies, niin oli niin minun äiti ja se uusi mies ja minun isäni, niin ne on tehnyt töitä Ruotsissa yhdessä, asunneet yhdessä ja ja nykyään niin melkeinpä minun isä ja sitten se äiti uusi mies, niin ne on melkein parhaita kaveria kesken. Ne on siellä mökkiä rakentavat yhdessä ja kaikkea tämmöistä, niin siinä sitä on ihmettelemistä. Että se on aika harvinainen juttu, että niitä ei kuule monesti oo, että... Jaha, lähdetään käymään Kiputorilla. Kävät siikkailemassa vähän, että mikä sillä on tilaa. Tämän kuun tosiaan pian ennen sitä Kirpputoria ja pöyttejä. Riittäpä se on siinä. Sitten tämän päivän minä leppäin vielä ja huomenna menee sitten jumpalle. Kyllä se näin on. Nyt tämän päivän voi vielä tässä leppäillä. Tuossa tuli ihan hyvä aeroppinen kyllä alle, kun tuli harrastettua sukupuoli yhdyttää. Niin eiköhän tuo tämän päivän aeroppisesta mene se sitten. Sitä minä... Semmosessa totaalilevossa minä en pystyis kyllä ikinä olemaan, että minä ei saa snussia. Ei vittu. Jo ihan sama sitten, vaikka sydän hakkas 500, mutta jos ei seksiä saa harrastaa, niin eihän sitä tulee nyt mitään. Sitten voi palaakko tosiaan tulla kohtaaksi ja saatana. Siinä tosiaan kun päivystyksessä oli silloin yksi päivä, niin ja vanha mummu ollut. Se on 4 tuntia jonottunut toisella jossain muualla ja 4 tuntia tuossa 8 tuntia. Sitten sillä palo hermo ja se lähti. Mummulla palo käpy. Se sanoi, että ei hän jaksa odottaa ennen, että ei tästä tule mitään. Ja onhan tuo ymmärrettävä, että vanha ihminen. Niin. Ja sitten oli joku nuori tyttö, niin sillä on niin kovat piäkivut. Ja mä kanssa sillä muassa ja itki. Ja siitäkin, niin ei. Montako tuntia se sekki on siellä sen piäkivun kanssa ollut. Sitten ne lääkärit on tosiaan semmosia, että siellä on joka päivä eri lääkäri ja ne tullaan jostain muualta kiertäviä jotain lääkäreitä, että ei sillä ikinä mitään vakitusta ees sammoo. Siinäkin vois, niin kuin minä sanoin joskus sitä kaupungin piäitteistä, että voisivat joskus tehdä jotain järkevätä ja vaikka miettiä noita omaa kaupungin terveyshuolto ja tuommoisia juttuja, että mitenkä se toimii, mutta eihän siellä kaupunginjohtajan tärkeimpiä. Tässä on nimenomaan ollut parin vuoden, 3 vuoden aikana siirrellä jotta toririlliä paikasta A paikkaan B. Oho. Eipä siihen voi nyt oikein muutakaan sanoa, että hohoi. Joo. Parikymppiä on tullut ja massia sinne ja nyt lähtee tästä sunistamaan kotiin päin ja hinnoittelin vähän uudestaan sinne tuossa tuotteita. Lisselin vielä mitä oli, jotta kippeja ja kuppia tuossa kaatossa niin myyntiin ja näin pois päin. Katsotaanpas ostoksia. Siinähän on Aveg kahvinkeipin ajastimen. Tuperkulaattorissa, niin tuohon tuperkulaattori ei ollut se uusi keitin, kun se on mökiltä tuotu, niin se on ruvunut tekemään sillä, että se tulee puruja tullua sen kahvin. Minä en tiedä, mistä se johtuu. Puruja, niin nostin nyt toisen keittimen tuommoisen Aveikin. Onhan tuossa 2 vuoden takia. Siinä on ajastin. Parinkympin keitin ei ole kallis. Ja mozzarella, salami Venezia, salad it's the time.
Sitten on vesipurukki, kaksi punaista pötikkätä. Sitten on kolme kultakattofirmata, niin 30. Sitten kun salikortti, otin tuossa taas uusia salikorttia, niin sai tämmösen mukaan vielä. Kaapan pieleen. Tehosport. Laitetaanko tänne tehoa? Sitten maatto piti ostaa. Olohuone se uusi maatto. Semmonen matto. Sehän on hieno. Se jääpi nyt tähän sohon väriin. Korostaa tätä sohvaa. Semmoinen. No mitäpä sanoo Pamela? Pamela, mitä sä sanot? Ja videon loppu vielä tämmönen, niin laitetaan yksi Armimolin lippis. Ihan uusi lippis, käyttämätön. Niin minä arvon tämän. Ja kommenttikenttä vaan laita tänne, että jos joku haluaa, että miksi haluaa tämä perustelu, ja sitten minä siltä valihen parhaan perustelun. Seuraavalla videolla, ehkä jo huomisella videolla. Hyvin yksinkertainen tavempi. Miksi? Ja paras perustelu, ja sille lähtee tämä Armimallin pottukoiralippis. Noin.